Mitäs siellä itsepuolustuskurssilla käydään nyt sitten lauantaina läpi? No siellä tietysti käydään näitä itsepuolustustekniikoita harjoitellaan, mutta sen lisäksi sitten vielä teoriassa vähän kerrotaan tästä väkivaltaisen ihmisen kohtaamista, että mikä siinä on niin kuin perusteet ja mitä siinä pitäisi huomioida. Ja mistä tämmöinen väkivaltaisuus sitten johtuu ja ihan tämmöisiä asioita, mitkä on jokaiselle aika selviä, mutta ei tule ajatelleeksi niitä. Samaten vähän mietitään sitä naisen asemaa täällä yhteiskunnassa, että missä nainen kohtaa eniten väkivaltaa ja avataan vähän näitä tämmöisiä juttuja. Ja samaten sitten Marika Käimäki vähän avaa siinä myös sitä, että tämmöisestä seksuaalista häirinnästä ja siihen liittyvistä asioista, missä sitä voisi tapahtua, miten sitä voisi ehkäistä ja ennakoida tämmöisiä tilanteita. Ja sitten vähän läpi tämmöisiä erilaisia tilapäisvälineitä, mitä voisi sitten käyttää ehkä apuna, koska Suomessa kuitenkin se on aika suppeita. Täällä kaikki tämmöiset erilaisten aseiden ja välineiden ja apuvälineiden käyttö on laissa kielletty aika pitkälti. Että vähän niitä rautetaan ja samaten sitten lainsäädäntöä vähän hätävarjelusta, itsepuolustuksesta ja siihen liittyvistä asioista ja tämmöisistä. Mä koen, että on ihan tärkeä taito, että jokaisen pitäisi osata itse puolustautua ja että tämä on nykypäivänä tuntuu, että on väkivaltaisuudet ja erilaiset tilanteet lisääntynyt, niin ihan oman turvallisuuden ja myös sen vastapuolen turvallisuuden vuoksi koen, että on tärkeää osata puolustaa itsensä oikealla tavalla. No tästä ei ole mitään haittaa ikinä, ja koska me käydään täällä treenaamassa itsekin, niin tää tuli tämmöiseen hyvään hetkeen ja tuttu paikka ja löytyi sitten tää kurssi tosi helposti sen kanssa. Ja lähinnä sitten ehkä se, että saa itselle ehkä niitä valmiuksia, jos tulee tämmöisiä uhkaavia tilanteita, niin tietää vähän ehkä sitten, että mitä voi tehdä. Onko sulla aikaisempaa kokemusta? Ei ole itsepuolustuksesta sinänsä muuta kuin, että judoa on harrastanut nyt 8 kuukautta, mutta muuten on 10 vuotta punttisalitausta takana. Suosittelisit sä tätä itsepuolustuskurssia muillekin? Kyllä, ihan ehdottomasti. Kyllä mä niin kaikille lämpimästi suosittelen, koska on ihan tosi tärkeää, että osaa puolustaa itteensä just sillä oikealla taktiikalla ja oikealla tyylillä niin, ettei kukaan vastapuoli vahingoitu eikä itselle sitten myöskään käy mitään. Että erittäin tärkeä taito. Ja kyllä mä voisin ainakin suositella niin kaikille, jotka nyt on kiinnostunut tämmöisistä asioista ja haluaisi jotain keinoja itsepuolustukseen tai haluaa itselle turvallisemman olon, niin Joo, on samaa mieltä, että ihan varmaan jokaisen on syytä käydä. Jos nyt joku hyökkäisi sun kimppuun tuolla kadulla, niin luulet sä, että sä saisit puolustaa itseäsi? Kyllä, todellakin. Kyllä mä luulen, että ehdottomasti on edes jotain, Joo, ja just mitä saanut harjoitella. Ja niin kuin näkee, että on ihan sellaisia yksinkertaisiakin harjoitteita, mitä voi tehdä, niin ihan varmaan toivottavasti jää mieleen.